Tän tiistain kysymyksenä on, miten ostaa kohteita motivoituneilta myyjiltä alle markkinahinnan. Kiitos tämän kerran sponsorille Asuntopehtoori, joka on vuokranantajan perustama yritys ja tarjoaa vuokravälitystä kiinteällä 500 euron palkkiolla, johon sisältyy myös ensimmäisen vuoden ajalta vuokratakuu. Mainitse vuokravälitystoimeksiannon yhteydessä, ostan asuntoja ja saat 5% alennuksen palkkiosta. Motivoitunut myyjä on monelle asuntosijoittajallekin vielä jonkin verran vieras käsite, ja helpompi onkin kuvata, minkälainen on motivoituneen myyjän vastakohta. Eli se on sellainen, jolla on kasvukeskuksen hyväkuntoinen pieni yksiö keskustassa tai lähellä yliopistoa, ja jolla ei ole minkäänlaista tarvetta myydä asuntoa nopeasti eikä halvalla hinnalla, vaan hän voi odottaa parhaan tarjouksen ja mahdollisesti kilpailun synnyttämään parasta markkinahintaa asunnostaan. Yksi asuntosijoittamisen universaali viisaus on, että asuntosijoituksen tuotto tehdään ostohetkellä. Moni kokenut asuntosijoittaja mainitsee tämän kysyttäessä asuntosijoittamisen menestystekijöitä. Mitä enemmän hyvän sijoitusasunnon pystyy ostamaan alle markkinahinnan ja muita kaupan ehtoja parantamalla, sitä parempi sijoituksen tuotto yleensä on, ja se tuo samallaan mukanaan paremman suojan ja jouston erilaisia markkinahäiriöitä vastaan. Parhaiten tämä toteutuu ostamalla myyjiltä, jolla on joku tarve tai ongelma, jonka ratkaisemisen vastineeksi myyjät on valmiita myymään sen kohteen alle markkinahinnan. Tällaisia myyjiä kutsutaan motivoituneiksi myyjiksi. Tällaisessa kaupankäynnissä ihan oleellinen edellytys on, että ostaja pystyy selvittämään myyjän motivaation, jotta ylipäätään voi lähestyä asiaa myyjän ongelman ratkaisemisen tai tarpeen tyydyttämisen kautta. Paras tapa selvittää motivaatio on kysyä ja kuunnella. Usein välittäjäkaupassa tähän ei ole mahdollisuutta, eli välittäjä ei joko tiedä myyjän todellisia motivaatioita tai ei suostu niitä ostajalle kertomaan. Silloin yksi hyvä tapa on jättää reilusti alle pyyntihinnan oleva tarjous, ja mikäli siihen ei tule minkäänlaista vastatarjousta, niin voi kenties olettaa, että myyjä ei kuulu niin sanottuun motivoituneisiin myyjiin. Sen sijaan, jos myyjältä tulee siihen todella alhaiseenkin tarjoukseen vastatarjous, niin se voi yleensä tarkoittaa sitä, että myyjällä on motivaatiota saada sitä kauppaa syntymään. Motivoituneita myyjiä on erityyppisiä. Ensimmäinen ryhmä on sellaiset myyjät, jotka markkinoi aktiivisesti kohdettaan. Ja tämä tarkoittaa sitä, että tällaisessa kohteessa niin voi olla kilpailua useamman ostajan välillä. Toinen ryhmä on myyjät, joiden pitäisi olla motivoituneita, mutta ei kovin aktiivisesti myy kohdettaan. Eli silloin hintapyyntö voi olla liian korkea ja myyntiaika venyy ja venyy. Kolmas ryhmä on motivoituneet myyjät, jotka ei ole varsinaisesti myymässä asuntoonsa, koska eivät oikein tiedä, miten toimia myynnin suhteen. Tällaisesta esimerkki voisi olla täysin esittelykelvottomassa kunnossa olevat asunnot. Tulevissa videoissa käydään yksityiskohtaisemmin erilaisia motivoituneen myyjän tapauksia, mutta tässä listaa esimerkkeistä, minkälaisissa tapauksissa motivoitunut myyjä voi olla kyseessä. Tällaisia tapauksia on esimerkiksi avioero, nopea muutto työn perässä pitkälle, myynti vuokralaisineen, myyjä haluaa jäädä vuokralaiseksi, asunto on erittäin huonokuntoinen, perikunta myy, myyjää uhkaa ulosotto tai myyjä on ulosotossa, rakentajat ja muut sijoittajat voivat olla myymässä kohteitaan, mikäli on tulossa joku laki, vero, sääntely, korkomullistus, se voi aiheuttaa motivoituneiden myyjien aallon. Ostokohde voi myös tulla jonkun välikäden kautta, jolla on oma motivaatio saada kohde myydyksi, kuten jotkut välittäjät tai juristit tai pankit, joiden toimeksiantona on realisoida kohde.
Näissä motivoituneen myyjän tapauksissa usein nopeus on valttia, eli mikäli ostajalla ei ole rahat valmiina kaupan tekoon, niin ainakin tulisi olla selkeä lainalupaus pankilta, jotta myyjä voi varmistua sitä kautta, että kauppa todella syntyy, jos neuvotteluissa päästään sopuun kauppahinnasta ja kaupan ehdoista. Asuntosijoittaminen on pitkäjänteistä toimintaa ja silloin maineen säilyttäminen on hyvin tärkeää. Kun käyn keskusteluja suoraan myyjän kanssa, pyrin hyvin tarkkaan selvittämään, että mikä on myyjän tilanne ja minkä takia hän on myymässä ja mitä tarpeita tai ongelmia hänellä mahdollisesti on. Joskus on pyytänyt myös myyjää ottamaan jonkun lähiomaisen mukaan neuvotteluihin, jotta tällä tavalla vältetään se, että ei tule mitään mielikuvia läheisille siitä, että nyt on ollut jotain filunkia mukana näissä neuvotteluissa. Mikäli mulla on selkeästi suositella myyjälle parempi vaihtoehto kuin mulle myyminen, niin kerron sen aina. Ja sitten myyjä voi itse päättää oman tilanteensa pohjalta, että haluaako hän näitä mun suosituksia ensin kokeilla. Ja joka tapauksessa hän tietää, että hän on saanut multa jonkun tarjouksen, joka ehkä sillä hetkellä on kaikista huonoin, mutta että siinä tarjouksessa on mukana perustelut, minkä takia se mun kannalta kauppa ei korkeammalla hinnalla ole järkevä. Ja hän sitten sitä kautta tietää, että mikäli ostajaa ei muualta löyty, niin hän voi aina palata tekemään sitten kauppaa myöhemmin mun kanssa. Tästä toimintamallista ei toistaiseksi yksikään myyjä ole pahastunut. Jotkut on kiittänyt neuvoista ja jotkut on palannut myöhemmin kiittämään vielä siitä, että he neuvon ansiosta säästi tuhansia euroja tehdessään kaupan. Ja joidenkin osalta on sitten lopulta syntynyt kaupat, kun parempaa ostajakandidaattia ei ole löytynyt. Jos sulla on toivomuksia, minkälaisista motivoituneista myyjistä haluaisit ensimmäisenä, että jatkovideoissa käytäisiin asiaa syvällisemmin läpi, niin kirjoita niitä kommenttikenttään. Jos aihe kiinnostaa, tökkää peukkua. Saan sitä kautta vähän palautetta, että tästä aiheesta jatkovideoita syvällisemmin kannattaa tehdä. www.ostanasuntoja.com